Ja tervetuloa tähän uudelle videolle. Mä tulin tosiaan aamuvuoroon ja eikä siinä muuta kuin lähdetään leipomaan sitten. On ollut kiirettä. Mä oon vaan mennyt aamun tällöin. Kello on nyt jo 12. Ja viimeiset paakelit on uunissa. Miettikää, että mä saan oikeasti paistaa jatkuvaa tahtia ainakin 3 tuntia leivonnaisia aamulla. Niin voitte kuvitella, mikä kuumuus tänne keittiöön tulee sen uunin takia. Joten tää on ihan järkyttävää. Nyt on perjantai-päivä, eli juhannus alkamassa, tai on. Ja meillä on tänään täällä 8 kokko. Kello on tällä hetkellä 5. 4 aikaa alkoi sveitsiläiset tekee safkaa. Sikanaan porukkaa, voitaisiin mennä katsomaan vähän, miltä siellä näyttää. Siellä on, me ollaan myyty joku 60 annosta ehkä jo sitä ruokaa, tai minä tiedän lukuja, mutta käydään katsomassa. Anke Fimmo. Danke. Mon. Siinä on Sveitsistä tuotu suoraan omia makkaroita. Ihan sikahyviä, tämmöisiä erikoisia. Siinä on risottoa, sitten täällä on jälkiruokaa, hedelmäsalaattia. Testataan tätä risottoa, mä en ole vielä itse muuten maistanut.
Ei saa Suomessa tällaista. Kannattaa tulla Ronttopuistoon. Täällä on piha täällä autoja ollut aamusta asti. Hirveä meno. Rytä kävi tänään leipoo 7,5 tuntia putkeen. Se on vaan leipo. Kaikki loppui jo 12 aikaa tai puoli yhden aikaa. Joutui tekee uuden santsin taikinan. Saattaa olla tänään loppuun myös vielä kolmannenkin kerran. Tai siis toisen kerran kaikki joutuu tekemään kolmannen kerran leipoo siis tänään. Mut tosi kivaa, mulla on vähän hiki. Mä oon vaan juossut täällä ja tehnyt töitä. Mä oon meidän työntekijän kanssa yhdessä duunissa. Sitten siellä on tuoreita pullia just tullut uunista. On muuten hyvä ja sieltä just lähti tippua kuule tuoreet kahvit. Aina tuoretta kahvia ei ikinä ole seisonut. Sitten siellä on tuoreet munkit, pitää lisätä itse lisää tuohon. Siinä on valkosuklaakeksejä ja sitten on tummansuklaakeksejä. Ja sitten on kinkkujuustoa piirasta, vähän tuoretta. Ja sitten on beigeliä. Nää menee ihan, siinä on mennyt tänään varmaan joku 3-40 euroa. Ja sitten on kinkku, porkkanapiirasta, juustokakku, sitten on pätkisjuustokakku on tuo, sitten on mokkapalaa, sitten on porkkanapiirasta vielä yksi pala. Ja sitten on chia-suklaa, tuore puuro, vähän tämmöistä terveellisempää tai tämmöistä vähän erilaisempaa, jos joku haluaa. Sitten on cookie-keksejä tuolla lisää, sitten on marenkeja tuossa just tehtiin lisää noita. Sitten on juomia totta kai. Kaikki on terassilla, mä en kehtoa kohdassa. Sitten täällä on jäätelöitä myöskin. Näitä menee paljon. Täällä on näköjään loppunut, jotkut pitää lisätä tänne jotain. Päivä ohi, kello 11, tänkkaan nyt himaan, moi. Moikka munkin puolesta ja tervetuloa tähän videoon myös munkin puolesta. Mä oon ollut päivän lapsi, joka kello on 3 ja Rita tuli äsken kotiin, se ottaa aurinkoa tossa. Lapset leikkii siinä. Mulla on tosi tylsää, mulla on koko ajan semmonen tekemätön olo, vaikka mä oon tehnyt koko ajan jotain, niin mä ajattelin ehkä lähteä meidän kahvilaan tekemään jotain vaikka työntekijän töissä. En oo työnarkomaani, mutta on vaan tosi tylsää ja mä ajattelin ehkä käydä mökit siivoamassa. Että sitten kun mökkiläiset tulee, niin on puhtaat mökit jo valmiina. Ja me äsken Ritan kanssa ruvettiin suunnittelemaan, että lähdetäänkö me käymään suviseuroissa. Jos jotkut ei tiedä mitkä on suviseurot, niin ne on sellainen tapahtuma, missä lestadiolaiset kokoontuu samaan paikkaan. Sen tulee joku 80 000–100 000 ihmistä. Ja me ollaan siis Ritan kanssa lestadiolaisperheistä lähtöisin. Ja me ei ole käyty vuosiin enää suviseuroissa. Niin me äsken vaan mietittiin, että tekis mieli lähteä käymään sinne, ajaa kyllä 5-6 tuntia. Mutta mä ajattelin, että jos me lähdettäis torstaina eli huomenna ajelemaan illasta ja tultais perjantai-illalla sitten takaisin. Eli me oltais 24 tuntia siellä ja hommattais jotain tuuraamaan meitä tonne kahville, vaikka Ritan sisko, joka osaa tosi hyvin leipoa. Ja samalla tavalla niinku Rita yhtä hyviä leipomaan. No, Rita vähän parempi. Me tässä yritetään nyt tänään selvitellä ja siksi mä haluaisin lähteä nyt mökit siivoamaan, niin sit nekin on pois alta, niin koska tulee huomenna tulee mökkiläisiä, niin ei tarvitse meidän työntekijän hoitaa niitä, vaan no sitten mä oon hoitanut jo valmiiksi. Mutta kommentoi alas, että haluaisit sen YouTube-videon sieltä suviseuroista, kun me mennään. Koska me tiedän, että moni teistä katsojista ei tiedä, mitkä ne on, tai ei ole ikinä käynyt, niin me mietittiin, että me kuvattaisiin sieltä YouTube-videon, jos te vaan haluatte. Ja muista pistää tykkäys videolle, jos saadaan 1000 tykkäystä, niin ehdottomasti kuvataan video sieltä. Heippa pojat! Mä lähden sivoon mökkeen. Eka mökki done, nytten kolmannen mökin pariin, eli kolmas mökin. Siis ensimmäinen mökki siivottu ja nyt toisen mökin pariin. Meillä on siis tää yksi mökki varattu, seuraavat vielä viikon ajan, 2 viikkoa yhteensä varattu. Mutta siis joo, huomenna tulee mökkiläinen ja tohon ei ole tulossa huomenna mökkiläistä, mutta mä siivoon sen varmuuden vuoksi, jos tuleekin mökkiläinen tänään tai huomenna. Tosi paljon tulee aina extempore mökkiläisiä.
kaikki siivottu. Nyt mä käyn kattoo lampaita. Mä oon käynyt jo tänään niiden kanssa jo, mut pitää käydä kattoo vielä uudestaan. Mulla on joku pakkomieli niistä lampaista, kun ne karkaili alkukesästä. Nyt mä käyn 4-5 kertaa päivässä näiden luona. Vaikka mä luotan, että ne ei lähde minnekään, mut tiedätkö, mun on aina pakko silti käydä tsiikaamassa nyt, miten niillä menee. Mua on hirveesti käsällis, täällä on itikoita näitten kimpussa. Mä en tiedä, tiesittekö te, että täällä voi käydä myös uimassa meillä Ronttopuistossa. Saunassa ei saa käydä, jos ei ole varattu, mutta uimassa saa käydä. Tossa on sikalämmintä vettä, mä käyn tossa melkein joka päivä itekin uimassa. Tänne ei pitäisi olla auki. Mutta tää on ihan sikakiva paikka käydä uimassa. Ja tuokin on auki. Monta tuntia myöhemmin tultiin nyt tähän meidän kotiin. Tai siis mun porukoitten kotiin. Häh? Saunan lämmitykseen. Siellä on kori, joka pitää kantaa alas. Täällä on ihan tyyni järvi. Helppoa, kun sen osaa sanoa päällä. Tuli tuosta saunasta mieleen, että tämän viikon lauantaina meillä on avoimet ovet Ronttopuistossa saunassa. Eli kaikille ilmainen aamusta asti saunaan koko päivän vaan päällä. Siinä uimarantaan voi tulla uimaan ja saunomaan ilmaiseksi. Tervetuloa, siitä tulee kiva kesäpäivä. Viettämään vähän semmoista kesäpäivää, mä halutaan tarjota teille vähän takaisin. Meidän asiakkaille siis. Saunaan asti ei jaksattu lähteä, kello on jo niin paljon, joten nyt lähdetään vain kotiin ja nukkumaan. Mulla on huomenna aamuvuoro ja sitten lähdetäänkin jo reissuun. Minä tästä suoraan nukkumaan, joten hyvää yötä ja kiitos kun katsoit videon tänne asti. Se on moi moi!